Tänään me testataan Bean Bluesters, jotain Fire Pfeiffiä isin kanssa. Me testataan ekana miedointa makua, eli No suoraan Amerikasta, nyt ei saa Suomesta. Amerikaa. No ja nyt on avattu jo. No, minkä värinen se on se miedoin? Se on tämän värinen. Tämä. Black. Onko se tää? Jaa. No niin, maistaa kippis. Ei. Tää on sriracha. Onko se tylinen? Näitä on siis sriracha, jalapeno, cayenne, habanero, Carolina Reaper. Oot se varma, että ei tää ollut habanero? Aika tulinen! Tää on habanero. Ei tää oo miedo. Ei tää ollut miedo. Ei niin, se Tää on habanero, tää on toisiksi Se tulinen. näytti siltä. Se näytti siltä.